jälleen tai edelleen, ihan riippuu, ootteko kattonut edellisen öljynvaihtovideon, niin ollaan täällä motorististen aiheiden äärellä. Ja niin tässä on tää mun pyörä. Tää ei oo oikein tommonen ehkä paras mahdollinen reissupyörä, mutta me koitetaan tehdä tästä semmonen, me pistetään tähän tommonen 47 litranen kova pizzaboksi tonne taakse heilomaan. Ja en löytänyt tuubista heti semmoista videota, missä näytettäis, miten se onnistuu, niin me näytetään nyt, miten se onnistuu. Ihan tämmöseltä täysin pystymettästä tulee jantteriltakin. Katsotaan ensin, mitä meillä löytyy täältä. Toi laatikosta. Täällä on kaksi, koska kuitenkin on mukavaa, että saa kaksi tämmöistä täysin identtistä esitettä, missä Krauser mainostaa omia laukkuja. Niin nää on tosiaan täysin samanlaisia. Mut se on hyvä, että niitä on kaksi. Sä voit antaa, mä voin antaa tolle mun kameramiehelle. Ota sä tästä tää toinen, niin mä pidän tän itselläni. Täällä oli tosiaan, että kaikki näkee, niin oli tämmönen. Sitten oli. Tämän näköinen osa. Sitten oli tämmönen tarvikepussi. Ja jonkinnäköiset ohjeet. Ei! Ja sitten oli vielä tämmönen ja näistä. En tarvis rakentaa tää tellinki, mihin toi meidän laukku tulee kiinni. Eiköhän me ruveta opiskelemaan vähän näitä ohjeita ja jatketaan sitten tätä tekemistä. Joo, eli ensin täytyy avata nämä vanhat pultit täältä, että saadaan uudet tilalle. Meillä on tänään virallisena valvojana tässä vilikoira. Mä en ymmärrä itseasiassa näistä asioista yhtään mitään. Se on muuten mukava. Noin. Sitten tää vielä noin isommat ja noin. Tuonne meillä on tarkkaavainen kameramies meinas mennään jo pieleen, meiltä puuttuis tämmöset holkit, harriholkit täältä välistä, niin laitetaan ne tonne, niin sittenhän tää rupee näyttämäänkin jo siltä, tästä voi joku kalu joskus tulla. Onneksi on tarkkaavainen kameramies, kun aina ei yksin näistä hommista oikein mitään tuu. Mä kiristän noin. Kalinka, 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 kalinka. Ja no jes, taas et. Sitten tässä on vielä semmonen, että jos tähän ei halua kiinnittää tätä laukkoa ollenkaan, niin tätä voi käyttää ihan tämmöisenä takaspoilerina, että lisää aerodynamiikkaa ja kaikkea muuta semmoista. No niin, nyt oltiin vähän jo ennakoitu. Periaatteessa ei olisi tarvinnut mitään purkaa, yhtä polttia jouduin löysäämään, eli täältä avattiin tämä penkki tästä ja tänne alle tulee tämmönen tukiosa näin.
mä kiristän tän takaisin ja sit me ruvetaan pistämään sitä kiinni. Joo, eli sitten pistään tänne tämän pultin tänne päätyyn, niin rikat ja mutterit, mitkä pitää sitten tämän tässä paikallansa. Noin. Ja sitten toinen ja sitten kiristää. Sitten vähän lisää aerodynamiikkaa, saadaan tämmönen hopeen värinen tähän siiven jatke. Nostaa huippunopeutta yli 120%. Ja tässä on samassa toi tutkan paljasta. Sitten tulee tää viimeinen eli tärkein ja vaativin toimenpide, jotta tämä merkki, tämä valmistaja, niin saa tehty niin paskoja näistä, ettei sinne sovi edes heidän omat prikat paikalle. Mutta pistetään tähän näin, pistetään mainosta, niin tietävät sitten, kun kuljetaan tuolle. Noin, kato, se on vimpan päälle. Siinä ihan, eikä voi tästäkään tehdä sen kokosta, että se olisi hyvä siihen, vaan se jää tuolta yhdestä reunasta. Oikeelti jää ton verran. Anna ei tässä. Varmaan joku saksalainen. Noin. Tää itse boksi. Mulla ei ole harmainta hajua. Toisin päin. Niin päin. Tää se vasta vitsin murja. No. Jääkö me saatais kiinni? No. No siinä. No niin. Tässä tää nyt olis asennettuna valmiina kesän koitoksia varten. En mä nyt sano, että tääkään olisi taas mennyt. Tää oli ehkä meidän niinku parhaimpia työnäytteitä, mutta musta tuntuu, että ei meillä koskaan mitään hyviä työnäytteitä tule olemaankaan. Mutta tää on tämmöstä näpertelyä. Pistäkää sinne vähän kommentteja, että mitä mieltä olitte. Niin voidaan sit paranella taas seuraavan videon. Ei muuta kuin hauskaa vappua.